Oikein mukavaa tiistai-päivää ja tervetuloa seuraamaan virtuaaliseminaariamme hävittäjähankinnoista. Puolustusministeriö on suunnittelemassa Suomen historian kalleinta asehankintaa. Minkä tarkoituksena on korvata nykyisten ilmavoimien Hornet-hankinnat? Mistä sieltäkin päänne pois? Yes. Eli puolustusvoimat on suunnittelemassa Suomen historian kalleinta asehankintaa, missä tarkoituksena on korvata Hornet-hävittäjät uusilla. Puhutaan siis HX-hankkeesta. Me pureudumme puhujakaartimme kanssa tänään isoihin ja ajankohtaisiin kysymyksiin, kun puhutaan valtavista hankinnoista, ja pyrimme vastaamaan tai pohtimaan, että onko nyt aika hankkia hävittäjiä tai olisiko HX-hankkeelle vaihtoehtoja. Meillä on täällä studiossa paikalla Heikki Hiilamo, Eero Lehto, Pentti Sainio, Arja Alho ja etäyhteyksien päässä Markus Mykkänen tänään puhumassa aiheesta. Ja olemme tänään Työväen sivistysliiton tiloissa ja meillä on täällä kuvaaja ja tekniikkoapunamme hoitamassa tätä virtuaalilähetystä. Tilaisuus järjestetään yhteistyössä Sadankomitean, Rauhanliiton, Suomen rauhanpuolustajien, Vapaus valita toisin ydinlehden ja Taiteilijat rauhan puolesta kanssa. Minun nimeni on Kaisu Kinnunen, olen Sadankomitean puheenjohtaja ja vedän tämän parituntisen keskustelun. Olemme jakaneet seminaarin kahteen osaan, joista tässä ensimmäisessä meidän alustajat esittelevät aiheensa, ja teillä yleisöllä on mahdollisuus osallistua keskusteluun ja kysyä alustajiltamme kysymys tämän lähetyksen vieressä olevassa keskusteluosiossa. Jokaisen alustuksen jälkeen otamme yhden lyhyen kysymyksen alustajalle, joko teiltä verkkoyleisöstä tai täältä meidän toisilta alustajiltamme. Varsinainen keskustelu käydään tämän ensimmäisen osion jälkeen Zoom-palvelussa. Saatte sinne siirtymisestä ohjeet tämän lähetyksen lopulla ja olette kaikki tervetulleita esittämään kysymyksiä meidän puhujillemme myös sinne Zoomin puolelle. Tämän pidemmittä puheitta annetaan puheenvuoro meidän ensimmäiselle alustajallemme. Hän on tietokirjailija ja Helsingin yliopiston sosiaalipolitiikan professori Heikki Hiilamo ja puhuu tänään meille aiheenaan hävittäjähankinnan hinta. Mitä opimme Hornet-hankinnasta? Historian havinaa siis tiedossa. Ole hyvä, Heikki Hiilamo. Kiitos ja kiitos järjestäjille tästä tilaisuuden organisoinnista. Ja oma aloitukseni käsittelee nimenomaan tätä Hornet-hankintaa, joka on ehkä paras vertailukohdata tälle. Alusta tässä oli äänet oli pois. Okei, aloitetaan uudestaan. Eli hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos siitä, että sain tulla kutsun tähän kiinnostavaan tilaisuuteen ja puhua tästä ajankohtaisesta asiasta, eli hävittäjähankinnasta. Tämä oma lyhyt alustukseni käsittelee Hornet-hankintaa, joka oli edellinen vuosisadan asekauppa, eli suuri iso hankinta. Silloinhan mennään toiseen diaani, niin silloinhan Suomen puolustusvoimat osti 64 Hornet-hävittäjää tämmöisenä sotilasostona, joka tarkoitti sitä, että Suomi osti nämä Yhdysvaltojen merijalkaväeltä, jolle McDonnell Douglas-yhtiö toimitti nämä koneet. Silloinkin tarkoituksena oli alun perin hankkia 67 hävittäjää, eli 60 plus 7 harjoitushävittäjää, eli se maksimimäärä, mikä oli Pariisin rauhansopimuksen mukaisesti Suomelle sallittua. Silloin vastakaupat olivat todella tärkeä poliittinen argumentti näille hävittäjille, ja päätöksentekijöille ikään kuin esitettiin, että nämä eivät maksa mitään, koska kaikki kompensoidaan näillä vastakaupoilla.
Myöhemmin todettiin, että nämä vastakaupat eivät onnistuneet sillä tavoin kuin oli ajateltu, ja muun muassa valtion tilintarkastajat ja valtiontalouden tarkastusvirasto kirjoittivat kriittiset raportit vastakaupoista, ja myöhemmin EU on kieltänyt epäsuorat vastakaupat tämmöisenä tarpeettomana kaupan esteenä, koska nämä vastakauppojen hinta on aina näissä sotilashankinnoissa leivottu sinne sisään, että siinä ikään kuin veronmaksajat maksaa vähän niin kuin ylimääräistä siitä, että saadaan tämmöiset vastakaupat tehtyä, jotka vaatii myös paljon semmoista turhaa kirjanpitoa ja vähän semmoista harmaalla alueella toimimista. Mennään seuraavaan diaan. Tämä oma kiinnostukseni tähän aiheeseen nousee siitä, että olen yhdessä Simo Sipolan kanssa kirjoittanut 90-luvun alkupuolella kaksi kirjaa, Aavelasku ja Aavelasku ensimmäinen jälkinäytös, jossa käsiteltiin tätä Hornet-hankintaa. Kiinnostavasti Ilmavoimat myöhemmin julkaisi oman kirjansa Haavelasku, jossa ei ollut yhtään viitettä näihin meidän kumpaankaan kirjaan, vaikka kirjojen nimet olivat noin samanlaiset, vaan yhden kirjaimen ero. Jos mennään sitten vielä eteenpäin ja katsotaan tätä Hornet-hankinnan taustaa, silloinkin tämä hankinnan valmistelu lähti jo 80-luvulla liikkeelle, ja alun perin ajateltiin, että oltaisiin uusittu vain yksi laivue, ja lähetettiin tarjouspyyntö, ja myöhemmin sitten päätettiinkin tehdä kokonaishankinta, uusia kaikki laivueet, ja alkuperäisessä tarjouskilpailussa ei ollut Hornet-hävittäjää mukana ollenkaan. Hornet tuli erittäin tunnetuksi, koska vuonna 1991 Yhdysvallat suoritti rajuja ilmaiskuja persialaisen sodan yhteydessä, ja silloin Hornet-hävittäjät olivat siinä mukana. Mennään siihen seuraavaan kalvoon, Hornet-hankinnan aikataulu. Toinen kalvo, niin silloin oli myös isoa liikehdintää turvallisuuspolitiikassa, koska Neuvostoliitto veti viimeisiään, ja Suomessa oli myös erittäin syvä lama. Suomen markka devalvoitiin. Meillä oli pitkään vahvan markan politiikka, mutta markka devalvoitiin marraskuussa 1991, ja saman vuoden lopussa punalipu laskettiin Kremlin tornissa. Eduskunta oli jo ehtinyt vuonna 1991 keskellä lamaa hyväksyä tämmöisen tilausvaltuutuksen 9,5 miljardia näiden hävittäjien hankkimiseksi, ja myöhemmin kävi ilmi, että tähän valtuutukseen ei sisältynyt vielä näiden hävittäjien aseet. Eli tämä hankinta oli eräällä tavalla viipaloitu, oli ensin myyty eduskunnalle se tällaisena vähän halvempana, ja sen jälkeen myöhemmin sitten tuli nämä aseet. Silloin mennään vielä eteenpäin kalvoissa. Silloin huomattiin sitten tästä Hornetin hinnasta, kun vuonna 1992 hallitus ilmoitti, että tähän Hornetiin oli päädytty, niin tämä vaikutti silloin alun perin niin edulliselta, että Sveitsin sotilasasiamies oli hädissään ja ihmetteli, että minkä takia Suomi oli saanut nämä samat hävittäjät paljon halvemmalla kuin Sveitsi. Todellisuudessa sitä hintaeroja ei ollut. Ja näiden Hornettien hinta oli itse asiassa aika helppo selvittää sen takia, että Yhdysvallat ei pysty myymään sotilastarvikkeita muualle halvemmalla kuin mitä sen omat asevoimat ostaa näitä. Ja Yhdysvalloissa asehankinnan on siinä mielessä läpinäkyviä, että tiedetään, että kuinka paljon asevoimat maksaa näistä asehankinnoista omalta puolustusteollisuudelta. Jos katsotaan näitä perusteluita tällä lukumäärälle, niin samalla tavoin kuin nytkin, niin ilmavoimissa hyvin voimakkaasti argumentoi sen puolesta, että ei voida tilata vähempää kuin mikä oli tämä Pariisin rauhansopimuksen paragraafia. Silloin puhuttiin siitä, että jos konemäärää tiputettaisiin yhdelläkin, niin silloin jouduttaisi karsimaan toimintaa ja koko maata ei sitten pystyttäisikään puolustamaan. Silloin kun tätä hävittäjähankintaa valmisteltiin, oli hyvin vähän tietoa näistä hinnoista. Erityisen vähän oli tietoa näistä elinkaaren kustannuksista. Ja itse asiassa tarkimmat tiedot saatiin vasta myöhemmin, jos mennään vielä eteenpäin kuvaan, joka on jo edesmenneen toimittaja Olli Ainolan artikkelista Iltalehdessä vuodelta 2017. Hän sai käyttöönsä ison osan valmistelu- ja päätösasiakirjoista 25 vuoden
vanhentumissäännön perusteella, jotka oli ollut silloin hallituksen käytössä, ja silloin havaittiin, että todellakin tämä valittu Hornet-hävittäjä ei ollut edullisin hankinta. F-16-hävittäjä olisi ollut hieman halvempi. Jos mennään taas seuraavaan kalvoon, niin näin pienellä hintavertailutiedolla, näin sinänsä vaatimattomilla laskelmilla sitten hallitus päätti siitä, että otettiin tämä Hornet-hävittäjä valittiin. Eli se on hyvin vahvasti ilmavoimien sisällä tehty päätös, jossa eivät poliitikot sitten osallistuneet. Ja samalla tavalla nytkin on pyritty siihen, että tämä olisi ikään kuin tämmöinen tekninen ratkaisu, jossa ei käytäisi poliittista keskustelua ja jossa ikään kuin vaihtoehtoja otettaisiin huomioon. Jos katsotaan sitten näitä teoreettisia vaihtoehtoja sille, että miten voidaan säästää tässä, voitaisiin säästää tai toteuttaa tämä hankinta edullisemmin. Mennään siihen seuraavaan kalvoon, teoreettiset vaihtoehdot säästää hävittäjän hankinnassa. Nämä ei ole siinä mielessä, ne on siinä mielessä teoreettisia, että en ole tutkinut enkä selvittänyt, miten tämä käytännössä Suomen osalta voitaisiin tehdä, mutta näitä vastaavia järjestelyjä on käytetty muissa maissa. Et siinä mielessä nämä vaihtoehdot eivät ole teoreettisia. Ensimmäinen on tietysti se, että hankitaan vähemmän hävittäjiä, kun on ajateltu esimerkiksi sillä perusteella, että nämä uudet hävittäjät ovat tehokkaampia kuin aikaisemmat. Toinen vaihtoehto on nykyisten hävittäjien käyttöiän pidentäminen ja tämän asian selvittäminen. Kolmas on sitten, että osittainen uusiminen, esimerkiksi vain yksi laivue uusitaan. Meillähän on toimitettu näitä koneita hyvin pitkän ajan kuluessa, eli ne kaikki eivät ole samanikäisiä käyttöjältään. Neljäntenä vaihtoehtona sitten käytettyjen hävittäjien hankkiminen. Aika monet maat ovat hankkineet käytettyjä hävittäjiä, niitä on tarjolla markkinoilla. Ja tietysti sitten viimeisenä vaihtoehtona hävittäjien korvaaminen kokonaan tai osittain jollain muilla järjestelmillä, miehittämättömillä lennokeilla tai ohjusjärjestelmillä. Tässä hävittäjähankinnassa on kyseessä tämmöinen klassinen päämies-agentti-ongelma, jossa informaatio on epätäydellistä, eli päämiehellä ei ole läheskään niin paljon tietoa tästä ostosta tai hankinnasta kuin agentilla. Tässä tapauksessa päämies on koko Suomen kansa, suomalaiset veronmaksajat, joiden turvallisuutta puolustetaan, ja agenttina toimii hyvin pitkälti puolustusministeriö ja ilmavoimat. Ja päämies-agentti-ongelma syntyy silloin, kun päämiehen ja agentin edut eivät välttämättä kohtaa. Olennaista on tietysti se, että minkälaiset kannustimet on olemassa sitten, se minkälaiset kannustimet päämies onnistuu asettamaan agentille. Tässä tapauksessa on tietysti agentilla, eli näillä jotka samoilla henkilöillä, jotka valmistelee tätä hankintaa ja myös sitten käyttävät näitä aseita, niin heille on tärkeää, että näiden aseiden määrä, tehokkuus, luotettavuus, ehkä mahdollisesti myös sitten sotilaallinen yhteistyö ja syntyneiden kumppanuuksien ylläpito sekä mahdollisuus osallistua kiinnostaviin operaatioihin. Sen sijaan niin kuin päämiehellä, tässä tapauksessa poliittisilla päättäjillä, heidän on otettava huomioon näiden aseiden asejärjestelmien kustannukset. Päämieshän ei tässä tapauksessa, tai siis agentti ei tässä tapauksessa maksa näitä kustannuksia, vaan päämies maksaa nämä kustannukset. Ja poliittisten päättäjien on otettava huomioon myös määrärahojen rajallisuus, että kuinka paljon käytetään ylipäätään rahaa puolustukseen suhteessa muihin tarkoituksiin ja puolustusvarojen sisällä, kuinka paljon käytetään rahaa esimerkiksi ilmavoimia, kuinka paljon sitten vaikka maavoimiin ja merivoimiin. Jos mennään taas eteenpäin, belgialaiset tutkijat selvittivät Belgian asehankintaa tämmöisessä artikkelissa, joka itse asiassa ilmestyi tänä vuonna painetussa lehdessä tämmöisenä verkkojulkaisuna jo viime vuonna. Ja se perustui tällaiseen Belgiassa paljastuneeseen skandaaliin, jossa selvisi, että Belgiassa asevoimat, jotka olivat valmistelleet F-16-hävittäjien valmistelua, niin olivat pitäneet salassa tiedon siitä, että toimittaja, F-6-hävittäjän toimittaja oli tehnyt tarjouksen näiden hävittäjien käyttöjään pidentämisestä. Ja saatiin myös selville sähköposteja, joista selvisi jo, että ennen tätä
hankinnan tarjouskilpailun suorittamista, niin korkea-arvoiset upseerit halusivat ostaa F-35 hävittäjiä. Tämän takia myös salattiin tämä tieto siitä, että olisi mahdollista pidentää näiden F-16 hävittäjien elinikää. Nämä tutkijat päättelivät, että tämmöisissä sotilashankinnoissa nämä sotilaat voi käyttää väärin asemansa asiantuntijoina edistääkseen omia etujaan veronmaksajan kustannuksella. Ja tämmöistä riskiä lisää se, että hankinnoissa käytetään paljon teknisiä tietoja ja se, että näitä tietoja usein salataan. Jos lopuksi sanon muutaman sanan sitten tästä HX-hankkeesta, mennään eteenpäin, niin sehän perustuu hyvin pitkälti vuonna 2015 valmistuneeseen esiselvitykseen Hornet-hävittäjien korvaamisesta. Ja siinä esiselvityksessä niin ne, jotka olivat mukana tässä selvityksen laatimisessa, olivat käytännössä puolustusministeriön ja puolustusvoimien edustajia. Muita myös kuultiin. Mutta aika yllättävää se, että kun näin isossa hankinnassa ei käytetä hyväksi laajempaa osaamista, esimerkiksi vaikka puolustusministeriön ulkopuolelta, ulkoasiainministeriön tai valtiovarainministeriön osaamista tai tutkimusosaamista. Meillä on myös maanpuolustuskorkeakoulu, jonka pitäisi ainakin periaatteessa tehdä puolueetonta tutkimusta. Tässä valmistelussa myös sen puolueettomuutta on horjuttanut se, että monet korkea-arvoiset upseerit ovat siirtyneet sit myöhemmin hävittäjälobbareiksi. Ja se korostaa tätä agenttiongelmaa. Päämies ei voi ihan tarkkaan tietää, että kenen etuja agentti ajaa. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että tämä esiselvitys on tehty 5 vuotta sitten, niin on mielestäni syytä kysyä, että onko meille annettu riittävästi tietoa näiden hävittäjien hinnoista, onko teknologia muuttunut, onko turvallisuuspoliittinen näkymä muuttunut, onko taloudellinen pohja muuttunut. Ja mielestäni näihin seikkoihin olisi syytä saada vastaus ja pohtia sitä, että olisiko tarpeen käynnistää uusi valmistelu näiden Hornet-hävittäjien hankkimiseksi tai Hornet-hävittäjien korvaamiseksi. Kiitos Heikki Hiilamo mielenkiintoisesta puheenvuorosta. Otetaan nyt yksi kysymys täältä meidän toiselta alustajalta, Pentti Sainio, ole hyvä. Ja toivotaan lyhyitä tiiviitä vastauksia. No niin, kiitos Heikki. Tuo Hornet-hankinta on siinä mielessä esimerkillinen, että tällä hetkellä näyttää, että tämä uuden hävittäjähankkeen valmistelu kulkee aivan samoja ratoja. Ja silloinhan eduskunta pidettiin täysin piilossa asiasta ja valtaosa silloisen Esko-Ahon hallituksen ministeriistä. Lisäksi kiirehdittiin juuri typerässä tilanteessa, jos oltaisiin odotettu 2-3 vuotta tällä vaikka amerikkalaisen koneen ostolla, niin se oltaisiin saatu silloin noin lähes 80% halvemmalla, koska Yhdysvallat suurin piirtein romuhinnalla möi valtavaa asekalustoaan pois. Toinen asia tässä elinkaarikustannuksista, eli tämän noin 30 vuoden koneen käyttökustannuksista, koskaan ei ole annettu tarkkaa tietoa, vaikka silloin puolustusministeri Elisabeth Rehn sanoi, että kyllä ne on laskettu ja ne on tiedossa. Niitä ei koskaan paljastettu. Tässä kun mainitsit Olli Ainolan saaman tämän puolustusministeriön esittelymuistion siihen kokoukseen, jossa Esko-Ahon hallitus pikaa salaman nopeasti teki tämän ensimmäisen hankintapäätöksen, eli antoi luvan puolustusministeriölle edetä tässä hankkeessa, niin siinä oli puolustusministeriön täydellinen hämäys, suoranainen valhe tietenkin käytännössä. Eli nämä elinkaarikustannukset valehdeltiin roimasti alaspäin. Ne ovat käytännössä olleet melkein 10-kertaiset siihen, mitä hallitukselle esitettiin tässä ostotarjouksen hyväksymisessä. Eli pelkäätkö sinä, yksinkertainen kysymys, niin kuin minä, että me emme ikinä saa tietää tämän mahdollisesti tulevan hankinnan, tehdään se ensi vuonna tai 10 vuoden kuluttua, sen todellista hintaa, kun siihen aletaan kasata rahaa?
Jos ylipäätään ajattelee sitä, että miten meillä on ymmärrys kustannuslaskennasta ja ylipäätään avoimuus kehittynyt yhteiskunnassa, niin mun mielestä olisi todella tarpeen saada ensinnäkin arvio näistä Hornetin elinkaarikustannuksista ja tarkempi arvio myös sitten näiden uusien hävittäjäehdokkaiden elinkaarikustannuksista. Ja se ei ole oikeastaan peruste, että ne olisi jollakin tavalla liikesalaisuuksia, koska esimerkiksi Yhdysvaltojen koneiden hinnat on käytännössä listahintoja. Ja silloin Hornet-hankinnassa ikään kuin uskoteltiin, että Suomi saa jonkun aivan erityisen edullisen tarjouksen. Ja tosiasiassa ne oli aika lailla listahintoja. Ja olisi reilua puhua näiden hävittäjien kustannuksista ja tehdä tätä hintavertailua, koska poliittinen päätöksentekijä kuitenkin joutuu viime kädessä tekemään sen valinnan siitä, että kuinka paljon tähän käytetään rahaa ja myös pohtimaan sitä, että kuinka paljon hankitaan näitä hävittäjiä lukumääräisesti ja kuinka paljon yksi maksaa. Onko järkevämpi ostaa pienempi määrä vähän parempia koneita vai isompi määrä sitten vähän huonompia koneita? Ja tässä on hyvä muistaa vielä se asia, että tämä hämärä tilanne siitä, että mitä ollaan ostamassa. Nyt sanotaan, että koneet hankitaan, eli koneisiin panostetaan tämä noin 10 miljardia euroa. Mutta tosiasiassa me emme tiedä, mitä tarkoittaa siihen samassa yhteydessä tehtävät sopimukset asejärjestelmien hankinnoista. Koska Hornetin kohdalla kävi juuri niin, että tämä halpuus saatiin sillä, että koneet ostettiin riisuttuna, niin sanottuna siviiliversiona, ilman varsinaista aseistusta, joka oli sitten ilmatorjuntaohjukset ja pommit ja myöhemmässä vaiheessa risteilyohjukset. Ja nämä asejärjestelmät kaikkinensa maksoivat lähes 2 kertaa enemmän kuin alkuperäinen konehankinta. Ja sitten varsinainen keskustelu käydään tosiaan siellä Zoomin puolella, niin pidetään nämä vastaukset lyhyenä. Avoimuus mietityttää aina, kun on kyse yhteisten varojen käyttämisestä. Se on hyvä, että siihen kiinnitetään huomiota myös tässä asiassa. Mutta otetaan meidän seuraava puhuja. Hän on kauppatieteiden tohtori ja ekonomisti Eero Lehto. Ja hävittäjähankintojen hinnaksi on arvioitu 10 miljardia euroa. Ja niiden elinkaarikustannusten sanotaan nousevan 30 miljardiin euroon. Ja Eero Lehto kertoo meille vähän lisää siitä hävittäjähankinnan kustannustaakasta, sen vaikutuksista sekä hävittäjien valintaprosessista ja valintakriteereistä enemmän. Ole hyvä, Eero Lehto. Joo, kiitos kutsusta vaan. Käännätkö sitä diasi? Joo, sano vaan niin. Okei. Elikkä muistetaan vaan, että istuvan hallituksenkin tavoitteena on korvata täysimääräisesti käytöstä poistuvien Hornettien suorituskyky. Ja tätä hanketta pidetään välttämättömänä uskottavan puolustuskyvyn ylläpitämiseksi. Ja aika vähän on käyty keskustelua vaihtoehtoisista puolustuksellisista strategioista tälle. No jos mennään tähän HX-hankkeeseen, niin siinähän on mukana 2 amerikkalaista konetta, Super Hornet ja F-35, 1 ranskalainen kone, Dassault Rafale, brittiläinen Eurofighter ja ruotsalainen Jaskrippen. Ja tämä ruotsalainen kone on itse asiassa ainoa, joka valmistaa NATO-maan ulkopuolella, jolla voi olla oma merkityksensä. Ensimmäinen tarjouspyyntö tehtiin vuonna 2018 ja viime vuoden lopulla tehtiin tarkennettu tarjouspyyntö, joka oli jo tarjoajakohtainen, mikä tarkoittaa, että kunkin tarjoajan tarjouspyyntö perustuu jo tältä tarjokkaalta saatuun informaatioon. Tavallaan niin kuin tässä tarkennetussa tarjouspyynnössä tämä informaatio leviää, kun tästä tuotteesta tulee niin kuin tämmöinen erilaistettu, mikä tarkoittaa, että jos ennen oli 10 parametriä, joiden avulla näitä tai ominaisuutta, miten näitä voidaan vertailla, niin nyt se hajoaa niin kuin 1000. Ja tästä on teknistä
tekninen vertailtuvuus niin kuin on todella vaikeaa tässä uudessa vaiheessa. No, tämä päätöksenteko etenee niin, että puolustushallinto käytännössä kai ilmavoimien OEX-ryhmä arvioi ensin nämä hankkeet ja asettaa ne paremmuusjärjestykseen suorituskyvyn perusteella, edellyttäen, että muut päätösalueet ovat kunnossa. Näiden hankintakustannukset saa olla korkeintaan 10 miljardia euroa. Hankintakustannuksia siis sisältyy tämä kalusto aseineen ja sensoreineen, jonkin verran koulutusta. Ja nämä muut päätösalueet ovat sitten nämä käyttö- ja ylläpitokustannukset, jotka on katettava vuotuisesta puolustusbudjetista. Järjestelmän huoltovarmuuteen ja kotimaisen teollisuuden osallistumiseen liittyvät ehdot sekä turvallisuus- ja puolustuspoliittiset vaikutukset. No, sen jälkeen, kun puolustushallinto antaa esityksen, niin puolustusministeriö tekee varsinaisen esityksen hallitukselle, jossa ottaa huomioon myös muut päätösalueet, ja lopuksi Suomen hallitus tekee päätöksen ensi vuonna, ja eduskunta sit myöntää rahoituksen tälle. OEX-hankkeessa on sanottu, että jollakin tavalla tätä sanotaan ylöspäin suuntautuvaksi optimoinniksi, missä niin kuin ensi katsotaan, että nämä muut päätösalueet on kunnossa, ja lopuksi tehdään suoritusarvio, mikä niin kuin pahimmillaan tarkoittaa sitä, että hallituksen ja puolustusministerin täytyy vain luottaa, että tämä suoritusarvio on oikea ja että nämä muut päätösalueet on kunnossa. Mutta ei niin kuin sovelleta mitään kustannushyötyanalyysiä, missä kustannuksia toisaalta ja saatua suorituskykyä niin kuin painotetaan keskenään. Ja mä oon vähän niin kuin tullut siihen käsitykseen, että tämä on mahdoton päätöksentekoprosessi. Mä uskon jo, että puolustusministeri joutuu lipeämään tästä ja viimeistään hallitus. Ja tässä on luvassa kyllä jonkinlainen sotku, koska tämä ei kerta kaikkiaan voi mennä niin, että esimerkiksi puolustus- ja turvallisuuspoliittiset vaikutukset olisi ikään kuin ulkoasiainhallinnon, ilmavoimien niin kuin tavallaan päättämiä, koska tässä on hyvin laajoja puolustus- ja turvallisuus- ja ulkopoliittisia seikkoja, mitkä pitää ottaa huomioon. No, tietysti tässä, jos ajatellaan kustannuksia, niin se tässä on eniten vialla, että kokonaiskustannuksista operointi ja ylläpitokustannukset on jäänyt aivan taka-alalle, mihin Heikki Hiilamo äsken jo viittasi. Ja pahimmillaan tämä voi johtaa siihen, että puolustusbudjetti, niin kuin puolustusbudjetissa nämä hävittäjämenot uhkaa syrjäyttää muita sotilasmenoja tai siviilimenoja. No, nämä puolustus- ja turvallisuuspoliittiset valintakriteerit on aika niin kuin jäänyt taka-alalle, ja tämä on sikäli aika erikoista, että niin kuin tarjoaa maa on hyvin herkkä sille, että onko se Amerikka tai Ruotsi. Jos me ajatellaan, kuinka epämääräinen Suomen NATO-suhde on, että Suomi on tavallaan NATOn kyljessä tiiviisti vaan sikäli, jos Suomella on niin kuin harjoitustoimintaa NATOn kanssa, ja jos Suomi ostaa NATO-yhteensopivia aseita ja ostaa aseita NATO-maasta. Niin nyt tavallaan mä luulen, että nämä piilossa olevat NATO-preferenssit voi vaikuttaa keskeisesti siihen, että arvostaako tätä tiivistä NATO-suhdetta tai annetaanko paino sille, että Suomi ostaa vaikka liittoutumattomasta maasta, kuten Ruotsista, nämä aseet. Et tätä keskustelua jonkin verran on jo nostettu, ja esimerkiksi edellinen puolustusministeri Jussi Niinistö tuomitsi tämmöisen poliittisen keskustelun, vaikka toisaalta edellytetään tämän tyyppistä keskustelua, joka on aivan käymättä. Ja tämä on sikäli niin kuin epätasapainoinen tämä prosessi, että tätä hanketta valmistelee sotilaat,
joiden keskuudessa NATO-kannatus on aika kovaa, ja tavallaan sen lopullisen päätöksen tekee hallitus, joka edustaa kansaa, jonka suhtautuminen NATOon liittymiseen on aika nurjaa. No näistä käyttö- ja ylläpitokustannuksista mä haluaisin vielä sen verran sanoa, että tätäkin on selvitetty, ja se ei ole mitenkään näkynyt Suomen mediassa, että merkittävä osa niistä on kiinteitä luonteeltaan. Ja nyt jos tämä hankittava hävittäjä on semmoinen, että näiden käyttö- ja ylläpitokustannusten merkitys on hyvin suuri, niin on aivan ratkaisevaa sille, ostetaanko muutama hävittäjä vai valtavasti hävittäjä. Tanska osti 27 F-35 ja USA 2500, mikä tarkoittaa sitä, että USAlle käyttö- ja ylläpitokustannukset on paljon pienemmät per kone kuin Tanskalle. Ja on käymässä jopa niin, että Pentagon pystyy investoimaan omaan ohjelmistoon, jolla se voi vielä halventaa näiden mainittujen koneiden käyttökustannuksia. Ja Tanskalla ei ole millään varaa siihen. No mulla on tässä, mä oon nyt jo tässä kalvossa, missä on tää kuva. Hyvä. Niin mä oon arvioinut eri lähteistä nämä käyttö- ja ylläpitokustannukset. Tässä tämä kokonaiskustannus pitää sisällään hankinnan, johon sisältyy tavallaan hankintakustannus on niin kuin kauppahintaan perustuva. Siinä on mukana kehityskustannuksia, se ei ole listahinta. Ja sitten mä oon eri lähteistä arvioinut nämä elinkaarikäyttö- ja ylläpitokustannukset. Ja ne hankintakustannukset plus käyttö- ja ylläpitokustannukset on yhtä kuin kokonaiskustannukset. Ja tietysti tämä on aika häkellyttävä tämä kuva siinä mielessä, että 64 ruotsalaisen JAS Gripen E:n kokonaiskustannukset on yhtä paljon kuin 18 Lockheed Martinin F-35A:n kokonaiskustannukset. Tästä nähdään, että pelkästään tämän koneen valinnalla voi olla iso merkitys. Tässä on vielä tämä mun taulukko, missä on nämä numerot. Mä vaan vilautan sen ja menen sitten siihen, että mä luulen, että täällä HX-hankkeessa tämän ensimmäisen tarjousvaiheen jälkeen on jo havahduttu siihen, että jos pidetään kiinni 64 koneesta, voidaan ostaa vain ruotsalainen JAS Gripen. Ja nyt tämä voi olla hyvä uutinen, että ei enää tästä tarkennetustarjouksessa pidetä kiinni tästä lukumäärästä, vaan annetaan mahdollisuus myös pienempään määrään. Ja joku voi tulkita voitoksi niille, jotka haluaa pienempää konemäärää, mutta toisaalta tämä voi olla myös ilmaus jonkinlaista aversiosta tätä ruotsalaista konetta kohtaan, koska se olisi aika ylivoimainen, jos pidettäisiin kiinni 64. No näitä kansantaloudellisia vaikutuksia, mä oon tutkinut tämmöisessä tutkimuksessa, palkansaajien tutkimuslaitoksessa, tuon Sakari Lähdemäen ja Eero Mäkysen kanssa, jossa on arvioitu luonnonvarojen ja talousmaatieteen ja sotilasmenojen vaikutuksia kansantalouden tuottavuuteen, joka on aika lähellä sama kuin BKT per asukas. Siinä me tultiin siihen. Tämä tutkimus osoitti, että sotilasmenolla on yllättävän voimakas ja negatiivinen vaikutus kansantalouden tuottavuuteen. Ja mä tulkitsen, että se johtuu siitä, että ajan myötä suuri sotilasbudjetti syrjäyttää sellaisia siviilimenoja, jotka tukee BKT ja tuottavuutta. Ja ehkä niin kuin Venäjä voi olla esimerkki tämmöisestä maasta. Että mä näkisin, että Venäjän ongelma on pikemminkin suuri sotilasbudjetti eikä runsaat öljyvarat. No kirjallisuudessa on saatu samankaltaisia tuloksia ja tämän vaikutuksen todentamisen ongelmiin mulla ei ole mahdollisuutta tässä mennä, että se ei ole niin yksinkertaisesti tutkia sitä, koska ne vaikutusviipeet on niin pitkiä, että sehän voi niin kuin realisoitua vasta joskus vuosikymmenten saatossa. No nyt tietysti tämä on uudella tavalla ajankohtainen tämä HX-hanke, että tämä koronavirusepidemia on vienyt talouden taantumaan ja tarpeet niin kuin säästää kustannuksissa, kansantalouden julkisen talouden kustannuksista on entistä suuremmat. Ja sillä tavalla on aika ihme, kuinka vähän niin kuin tämä HX-hanke on tullut esiin näissä säästökohteissa. No mä menen sitten Heikki
puhuu jo tuosta muiden maiden ja Belgian kokemuksesta. Ehkä sen verran voisi sanoa, että muissa maissa, niin kuin Tanskassa, niin toivottavasti Suomessa ei käy niin kuin Tanskassa, että jälkikäteen huomattiin, että nämä on tavattoman isot nämä ylläpitokustannukset sen jälkeen, kun tämä hankinta oli tehty. Ja tämän havainnon teki Tanskan valtion tarkastusviranomaiset. Niin sen takia tästä ottaakseni oppia, niin meidän pitäisi ehkä niin kuin, pitäisi päästä siihen, että tämä arvioitaisiin jo ennen lopullista päätöstä. Eli lopuksi muutama kohta, mitä mä esitän tästä HX-hankkeen läpiviemisessä. Että mun mielestä pitäisi käyttää niin kuin taloudellista asiantuntemusta, esimerkiksi valtion tarkastusvirastoa tai eduskunnan tarkastusvaliokuntaa, jonka pitäisi arvioida kokonaiskustannukset ennen kuin päätös tehdään. Ja kokonaiskustannuksille olisi hyvä asettaa jonkinlainen yläraja, koska jos ajatellaan Suomen kansantalouden ongelmia ja kestävyysvajetta, niin juuri niillä on iso merkitys. Ja totta kai näistä vaihtoehtoista puolustus- ja turvallisuuspoliittisista näkökohdista pitää käydä keskustelua, ja se on ollut aivan pimennossa. Ja nyt varmaan sitten muita puolustuksellisia vaihtoehtoja Suomelle on olemassa, mutta niihin mä en tässä yhteydessä ota kantaa. Kiitos. Kiitos, Eero Lehto. Otitkin tähän aivan loppuun jo esille tämän koronan mukanaan tuomat muutokset muun muassa taloustilanteeseen. Ja nyt on viime aikoina paljon puhuttu tai ollut ehkä jopa uutisissakin se, että pitäisikö uudelleen miettiä muun muassa näiden olemassa olevien Hornet-hävittäjien peruskorjausta, niin osaisitko heittää ekonomistina tällaista arviota, että mitkä tulisi olemaan ne taloudelliset kustannukset sit siinä vaiheessa, jos näitä nykyisiä Hornetteja lähdetään jatkamaan niiden niin sanotusti elinikää muutamalla vuodella? Sitä mä en oikeastaan osaa arvioida, ja toivottavasti Pentti Sainio voi arvioida sitä, mutta sen sijaan niin mä vaan haluaisin asettaa jonkinlaisen ylärajan näille kokonaiskustannuksille. Varsinkin tässä tilanteessa on tärkeää. Että mä voisin sitten vastata tähän suorillani, niin asia ei unohdu. Elikkä nyt on niin, että kun jonkun sotilaskoneen järjestelmiä päivitetään, jotta sillä olisi pitempää ja tehokkaampaa käyttöä, niin se tarkoittaa sitä, että kyse ei ole pelkästään lentoteknisestä asiasta, avioniikasta, eli tämä monitoimi hävittäjä asejärjestelmä on erittäin monimutkainen kokonaisuus, jossa sekä ase, mittalaite ja tietojärjestelmät on kytketty valtavan kalliisti lentävään laitteeseen, eli lentokoneeseen. Ja nyt näissä päivityksissä niin riippuu aivan ratkaisevasti hinta siitä, päivitetäänkö koneeseen uusi tutkajärjestelmä, päivitetäänkö siihen sitä sun tätä uutta järjestelmää, parempi näyttö johonkin, hienommat värit ja niin edelleen. Onko ne tarpeellisia ja onko ne liian kalliita siihen nähden, mitä näillä koneilla yleensä pystytään ja aiotaan tehdä. Mutta Yhdysvaltain merijalkaväen tekemien Hornetin elinkaaripäivitysten perusteella minä laskisin, ja laskin sen joku aika sitten nopeasti, että Hornetien elinkaaren jatkaminen noin 10 vuodella on aika helppo, koska niiden käyttöikä on vielä jäljellä noin 10 vuotta. Nehän ollaan jo poistamassa ennenaikaisesti, eli reilulla 4000 lentotunnilla, ja niillä lennetään reilu 100 tuntia keskimäärin vuodessa, jolloin niillä on hyvinkin 10 vuotta aikaa. Ja kun näihin perusasioihin ei tarvitse tulla, eli kun puhutaan siitä, että aikanaan niille luvattiin vähintäänkin 6000 lentotuntia per kone, niin nythän se saavutettaisiin vasta 10 vuoden kuluttua, niin se, mitä haluttaisiin jossakin järjestelmissä päivittää, maksaisi ehkä noin 500-700 miljoonaa euroa. Kiitos, Pentti Sainio, vielä vastauksesta. Jatketaan näistä taas Zoomin puolella. Haluaisin yleisöä muistuttaa, että kysymyksiä saa tosiaan esittää tämän lähetyksen vieressä olevaan keskusteluosioon. Ne, mihin ei tässä lähetyksessä ehditä vastata, niin niistä jatketaan keskustelua siellä Zoomin puolella. Ja
Siirrytään seuraavaan puhujaamme. Hän tulee etäyhteyksien päästä tuolta Jyväskylän yliopiston kieli- ja viestintätieteiden laitokselta. Hän on tutkijatohtori Markus Mykkänen. Markus Mykkäsen tutkimuksen erityisalat ovat media, päätöksenteko ja vaikuttaminen. Ja hän tulee kertomaan tai tulemme kuulemaan häneltä, kuinka mediaa hyödynnetään vaikuttajaviestinnässä, eli lobbauksessa. Ja mielenkiintoista juttua luvassa siitä, minkälaisia metodeja tai materiaaleja toimittajiin käytetään tässä medialobbauksessa ja miten viestintäkonsulttien rooli on kasvanut medialobbauksessa. Ja Markus Mykkäselle osoitetut kysymykset ohjataan suoraan sinne Zoom-keskustelun puolelle, niin hän pääsee sitten livenä niin sanakseni niihin vastaamaan itse. Ole hyvä, Markus Mykkänen Jyväskylän yliopistolta. Kiitoksia. Hyvää iltapäivää kaikki sinne Helsinkiin ja live-lähetyksen seuraajat. Eli tosiaan kerron lyhykäisyydesti tässä alustan hieman tuosta niin sanotusti medialobbauksesta ja toimittajien roolista yhteiskunnallisessa päätöksenteossa. Medialobbaushan nyt tarkoittaa käytännössä katsoen sitä, että pyritään vaikuttamaan median kautta poliittiseen päätöksentekoon. Ja sitä nyt on jonkin verran tutkittu täällä pari viime vuoden aikana täällä Jyväskylän yliopistolla kieli- ja viestintätieteiden laitoksella. 2000-luvun kehityshän on ollut se, että viestintä on muuttunut hyvin paljon ja sen myötä myöskin se mediamaisema on ollut murroksessa. Toimitukset on pienentyneet, toimittajia on vähennetty, tutkivia journalisteja on vähennetty. Entistä enemmän sitä, niitä viestinnän panostuksia on laitettu PR:ään, viestintätoimistoihin, toimittajia on siirtynyt sinne, politiikasta siirtyy taustavaikuttajia ja näkyviä poliitikkoja siirtyy tuonne viestintätoimistoihin. Ja he ovat vieneet sitten sinne sitä vaikuttamisen osaamista. Ja sen myötä ne metodit, millä mediaan ja toimittajiin pyritään vaikuttamaan ja siihen uutisointiin, miten pyritään vaikuttamaan, niin on sitten monipuolistuneet ja muuttuneet entistä systemaattisemmiksi. Ja toimittajien tai median näkökulmasta niin nämä vaikutusyritykset ovat hyvin säännöllisiä, erityisesti justiinsa poliittisessa päätöksenteosta uutisoimisessa. Erityisesti tulee tarinallisia tiedotteita, tutkimusaineistoja, erilaisia selvityksiä, kaikkea tällaista näin, millä pyritään vähän vaikuttamaan siihen uutisointiin ja saamaan sitten toimittajat ja mediat uutisoimaan siitä aiheesta. Hyvin usein saattaa olla se, että ne asiat esitetään vähän yksipuolisesti ja kohtele positiivisessa valossa. Ja sitten kun ruvetaan penkomaan sitä asiaa pikkasen tarkemmin, niin sieltä voi löytyäkin sitten vähän erilaisia näkökulmia, mitkä eivät ihan ehkä kestäkään kaikkea sitä tarkastelua. Ja nämä on jostain kumman syystä päässyt unohtumaan sitten siihen, siitä alkuperäisestä viestinnästä. Ja yleisestikin ottaen tämmöisellä medialoppaamisella, niin pyritään vaikuttamaan siihen päätöksentekoon jollakin tavalla, tuomaan joko uusia näkökulmia tai pyritään sitten muokkaamaan sitä uutisoinnin sävyä. Eli jos vaan tavallaan niin kuin eri toimijat haluaa päästä mukaan tavallaan siihen päätöksentekopöytään tai se, että heidän näkemyksiäkin vähän sitten noterattaisiin. Eli pääsääntöisesti minkä takia median kautta halutaan vaikuttaa? Pikkuhetki mä pistän vielä tuosta, jaan meille vielä tuolta tuon materiaalin. Eli tosiaan, minkä takia median kautta halutaan vaikuttaa? Eli median kautta
videokautta vaikuttaminen on tämmöistä niin sanottua ulkopuolista loppausta. Eli suora loppaus tarkoittaa sitä, että tavataan päättäjiä ja pyritään tuomaan heille suoraan, tavallaan jopa kasvokkain se informaatio siitä, että miten päätöksenteko siihen halutaisiin tuoda tietoa tai pyritkeen vaikuttamaan. Ja media kautta tavallaan sitten taas tämä asia tehdään joku toista reittiä. Kierretään se tavallaan se suora kontakti. Ja tarkoitus on myös se, että viestitään suurelle yleisölle samalla, esitetään ongelmia, luodaan painetta päätöksentekijöille ja pyritään viestimään faktoja, argumentteja ja valtaa myöskin sitten. Eli tavallaan tällä haen sitä, että osoitetaan, että hei, että me olemme myöskin mukana, että meidän rooli tässä päätöksentekossa pitää myöskin huomioida ja sillä on merkitystä. Käytetään suurten massojen tietoisuuden lisäämiseksi olemassa olevista strategioista. Ja sitten kun mietitään näitä ulkopuolisia loppausstrategioita, niin media on yksi näistä vaikutusvaltaisimmista. Edelleenkin vaikka sosiaalinen media on viimeisen parinkymmenen vuoden aikana noussut vahvasti, mutta silti tämmöisellä perinteisellä medialla on hyvin paljon vielä vaikutusvaltaa. Ja tätä mediaa voidaan käyttää loppaamisessa ihan missä tahansa päätöksenteon vaiheessa. Eli siinä vaiheessa, kun aletaan valmistella jotain päätöstä, niin kokeneet median hyödyntäjät, lopparit, pystyy siinä vaiheessa jo aloittamaan sen rummuttamisen sitä asiasta ja sitä kautta vaikuttamaan niihin sisältöihin, mistä media uutisoi ja minkälaista keskustelua siellä aletaan käymään. Ja kokonaisuudessaan pitää ymmärtää se, että pelkästään niin kuin median kauttahan ei voi niin kuin tavallaan asioita ajaa, vaan siinä pitää käyttää sekä suoria että ulkopuolisia keinoja. Eli pitää myöskin tavata niitä poliitikkoja, pitää pyrkiä tuomaan heille sitä tietoa sinne, suoraan sinne päätöksentekopöytään, mutta samalla myöskin käytetään tämmöisiä ulkopuolisia keinoja, uutisoida, hankitaan mediasta tilaa tai pyritään saamaan niin sanottua ansaittua media-aikaa, eli että media uutisoi tosiaan näistä informaatiosta ja siitä näkökulmista, mitä lopparit haluaa. Ja media ja poliittinen päätöksenteko yleisesti ottaen, niin mediahan on meille monelle se tärkein kanava, mistä sitä politiikkaa seurataan. Eli hyvin harva lukee niitä dokumentteja, asiakirjoja, kannanottoja, sun muita, mitä julkisesti on saatavilla eduskunnasta, vaan seurataan, mitä siellä lehdessä uutisissa sanotaan, ja media sitä kautta tekee näkyväksi sen poliittisen vallan ja sen kontrollin kamppailun. Ja mediahan tietenkin kiinnittää huomiota erilaisiin politiikan asioihin ja luostaa agendaa sekä kehystää niitä poliittisia asioita. Ja nyt kun mietitään sitä, että toimitukset on pienentyneet vuosi vuodelta, median omistajuus keskittyy, on entistä suurempia toimijoita, niin monesti minkälaisia näkökulmia tai agendoja tuodaan siihen poliittiseen päätöksentekoon sillä mediassa, niin saattaa olla sitten hyvinkin paljon sitten samoja. Ja politiikka itsessään on hyvin mediatisoitunutta, eli eri poliittiset toimittajat on panostaa koko ajan siihen näkyvyyteen. Tämähän näkyy jo ihan jo pelkästään kansanedustajien toiminnassa, mutta myöskin samalla sitten sinne kansanedustajiin päin. Ja siinä mielessä media tosiaan vaikuttaa sinne keskusteluun siitä päätöksentekoon. Ja kun ajatellaan ihan sitä toimittajien käytännön työtä siellä mediassa, niin erilaisten eturyhmien, loppareiden, viestintäkonsulttien ja vastaavien, heidän mukanaolo on hyvinkin sellainen uutisvaltti toimittajille. Ja kokonaisuudessaan pitää ymmärtää niin, että se median merkitys osana poliittista päätöksentekoa on kasvanut ja se loppareiden ja eturyhmien määrä sen myötä lisääntynyt, erityisesti viimeisen 5 vuoden aikana. No, kuka nyt sitten pyrkii vaikuttamaan mediaan? Se ei ole ihan tavallaan sellainen yksinkertainen asia. Eli kuten tämäkin kuva nyt sen osoittaa, niin siellä on hirvittävä määrä erilaisia tahoja, jotka pyrkii loppaamaan toimittajia, eli vaikuttamaan jollakin lailla mediaan.
nyt pitää vielä muistaa, että myös, ymmärtää myöskin se asia, että kun media tekee päivittäistä uutisointia, niin ei kaikki uutisointi ei liity poliittiseen päätöksentekoon. Siellä on paljon muutakin uutisoitavaa. Niin toimittajilla, joilla on kiireiset työaikataulut, he joutuvat tekemään monta pitkää juttua per päivä. Osa toimittajista ei välttämättä lähde toimituksista ollenkaan minnekään. He tekevät niin kuin verkkojournalismia, eli painavat koko ajan uutta uutista sinne verkkoon. Heillä on tietty työtahti, mitä pitää pitää yllä. Niin kun tämmöinen katras erilaisia tahoja, jotka saattaa vaikuttaa siihen uutisointiin, niin se on hyvin, hyvin haastavaa siellä mediassa. Ja tästä kuvasta nyt esimerkiksi pystyy vähän tuolla pallukan koolla ehkä niin kuin arvelemaan suurin piirtein, ketkä niin kuin on niitä suurimpia toimijoita, mutta toimittajille laitetaan hyvin paljon sitä painetta eri puolelta. Ja se sitten, millä toimittajiin vaikutetaan, niin on erilaisilla aineistoilla ja materiaaleilla. Ylivoimaisesti tiedotteet on niitä materiaaleja, mitä käytetään eniten. Erilaisia tutkimuksia, tausta-aineistoja, kutsuja ja tilaisuuksia, niin nämä neljä ehkä on ne kaikkein vahvimmat tai eniten siellä käytössä olevat. Sitten kun mennään katsomaan vähän sinne pintaa syvemmälle, niin niissä materiaaleissa erilaiset valmiit haastateltavat, tarinat ja sitaatit, erilaiset kannanotot, tämmöiset näin. Jos esimerkiksi ajatellaan nyt tätä hävittäjähanketta, jota varsinaisesti en materiaalilla, tutkimusmateriaalina en ole sitä käyttänyt, mutta olen seurannut sitä uutisointia, niin hyvin paljon siellä esimerkiksi on käytetty loppareiden toimesta, tuodaan sinne tarinoita ja sitaatteja siitä, miten tietty konetyyppi on parempi kuin toinen. Haastateltavia on siellä vanhoja tai nykyisiä lentäjiä, jotka on käyttäneet sitä konetta pitkään. Annetaan erilaisia kannanottoja siitä, mikä kone on parempi kuin toinen. Ja sen lisäksi sitten kaikki nämä konetyypithän on ollut esiteltävänä ja siellä toimittajille on sitten esitelty niitä. Ja vähän vielä tähän loppuun noista loppauskonsulteista ja mediasta, koska tästä on käyty aika paljon keskustelua nyt myös tämän hävittäjähankkeen myöten. Niin suomalaiset viestintäkonsultit, jotka nyt siis on hyvin paljon tulleet, heillä on aikaisempaa mediataustaa tai poliittista taustaa, niin he hyödyntävät johdonmukaisesti mediaa osana loppausta. Eli aiemmin mainitsin siitä, että loppausta pitää, se on suoraa ja se on epäsuoraa, eli pelkän median kautta ei lopata, niin tämä media on, he kuitenkin hyödyntävät sitä kuitenkin sitten ammattimaisesti. Hyvin usein loppauskonsulteilla on aiempaa poliittista kokemusta ja sen luomia verkostoja. Ja näitä totta kai pyritään hyödyntämään. Samalla lailla myöskin toimittajista ja medioista luodaan tämmöinen vaikuttamisverkosto. Ja sitä poliittista agendaa rakennetaan yhdessä siellä taustalla. Sitä pyritään viestimään sinne medialle. Ja sitä kautta sitten pyritään kehystämään, luomaan tiettyjä näkökulmia. Ja sitä kautta niin kuin kehysetään sitä poliittista viestiä sinne medialle. Ja kun tarkastellaan viestintäkonsulttien, eli tämmöisten loppauskonsulttien kehitystä, niin heistä on tullut tämmöisiä poliittisia viestiä, jotka aktiivisesti osallistuivat siihen poliittisen agendan ja keskustelun luomiseen. Myöskin tässä havittajahankkeen yhteydessä sitä on ollut nähtävissä. Ja kaiken tämän kehityksen taustalla on myös se, että se päätöksenteko, poliittinen päätöksenteko, se on muuttunut paljon hektisemmäksi ja monimutkaisemmaksi. Ja sitä kautta näillä päätöksentekijöillä niin on paljon isompia kokonaisuuksia päätettävänä, joten sitä kautta heihin päästään myöskin vaikuttamaan. Ja medialla mielletään olevan sitä poliittista valtaa, eli viestintäkonsultit kokevat, että median kautta pystytään tavallaan siirtämään sitä valtaa näille konsulttien asiakkaille. Tässä mun alustus aika lyhykäisyydessään, laittakaa kysymyksiä, ja jos joku haluaa tutustua vähän tarkemmin tähän, mitä me täällä yliopistossa tehdään ja mitä tuo vaikuttaminen median näkökulmasta on, niin kannattaa ehdottomasti käydä
tutustumassa meidän medialoppaussivustoon tulee yliopistolla. Kiitoksia. Otsikolla Hävittäjien aika on ohi, miksi pitää hankkia uusia. Meille puhuu seuraavaksi pitkän linjan toimittaja ja tietokirjailija Pentti Sainio. Hän on kirjoittanut paljon Suomen sotilaspolitiikasta, asejärjestelmistä, ilmailusodasta tai ilmatorjunnasta ja muun muassa armeijan hukatuista miljardeista. Ole hyvä, Pentti Sainio. Kiitos. Itse asiassa siksi olen täällä tänään sen työn edestä ja puolesta, jota olen noin lähes 20 vuoden aikana tehnyt selvittäessäni kolmen kirjan osalta sitä, mikä on meidän maanpuolustuksemme, sotilaallisen maanpuolustuksen tulevaisuus. Ja noin 20 vuotta sitten näytti, että sekä Hornet-hankinnan että silloin 2000-luvun alussa esillä olleen taisteluhelikopterihankinnan yhteydessä Suomi aikoo hukata rahansa ilmaan ja maavoimat näivettyvät. Maavoimat on 100 vuotta ollut Suomen puolustushaaroista pääpuolustushaara ja tulee olemaan edelleenkin. Apupuolustushaaroja ovat ilmavoimat ja merivoimat, mutta nyt viimeisen 20-25 vuoden aikana eräät ilmavoimakenraalit, mukaan lukien erityisesti viime elokuussa eläkkeelle jäänyt puolustusvoiman komentaja, Hornet-lentäjä, ilmavoimakenraali Jarmo Lindberg, ovat lähteneet siitä, että meidän pitää amerikkalaiseen tyyliin, amerikkalaisten avulla lähteä kehittämään ilmavoimasta meidän pääpuolustushaara, joka sitten ikään kuin tukee merivoimia ja maavoimia. Tämmöisen häränpyllyn aikanaan teki Yhdysvallat toisen maailmansodan jälkeen, ja Lindberg kumppaneineen heistä erityisen tärkeä on tällä hetkellä strategiapäällikkönä oleva kenraaliluutnantti Kim Jäämeri, entinen ilmavoiman komentaja, niin he lähtivät ja ovat lähteneet siitä, että ilmavoimilla ratkaistaan kaikki asiat nopeasti, vaikkakin kalliisti. Yhdysvallat on kuitenkin tullut toisiin johtopäätöksiin tässä pitkässä ilmavoimataipaleissaan, kun se on viime vuosina ryhtynyt miettimään, millä asejärjestelmillä se niin sanottuja itse kutsumiaan päävastustajiaan, Kiinaa ja Venäjää vastaan, pystyy taistelemaan. Ensimmäisenä yhdysvaltalaiset kenraalit ja tutkijat ovat heittäneet roskakoriin ilmavoimat tietyssä mielessä, mutta erityisessä mielessä hyökkäyskykyiset monitoimihävittäjät. Ilmavoimat on se, jolla Yhdysvallat pitää maailmanlaajuista tukikohtaverkostoaan yllä, ja se on erittäin tärkeä, monessa tapauksessa erittäin välttämätön, mutta yksi osatekijä, myös F-35, tämä uusin monitoimihävittäjä, on erittäin haavoittuva Kiinan, mutta erityisesti Venäjän, tällä hetkellä kiistattomasti maailman parasta ilmatorjuntaa vastaan. Amerikkalaiset kenraalit ovat ryhtyneet pelkäämään aiheesta, että lähetettäessä koneita tappiot ovat niin suuria, onpa se sitten kysymys pienemmästä konfliktista tai täysimittaisesta sodasta, että Yhdysvaltain kansa, siis taksimiehet New Yorkissa ja muut perheenäidit, eivät hyväksy tappioita. Ja tämä tulee olemaan Suomen ongelma,
koska me olemme nyt asettumassa ja asettuneet näillä JASM-ohjuksilla, eli risteilyohjuksilla, jotka ovat nyt pikkuhiljaa saatu sitten käytännössä liitettyä tähän Hornet-kaluston aseistukseen, amerikkalaisten johtamaan eturintamaan lähinnä Venäjää vastaan, sillä tuskin meitä nyt Kiinan rintamalle odotetaan Yhdysvaltain avuksi. Joka tapauksessa tämä Yhdysvaltain ote Suomen puolustuspolitiikkaan ja ulkopolitiikkaan sitä kautta on nimenomaan tiivistynyt 90-luvun alussa, jolloin tämä hävittäjähankinta oli Hornin kohdalta ajankohtainen ja jolloin se valinta päättyi amerikkalaiseen koneeseen. Neuvostoliiton romahduksen yhteydessä ja hieman ennen sitä suomalaiset korkeat virkamiehet, muun muassa upseerit, lähestyivät Yhdysvaltoja yhteistyön merkeissä. Haluttiin irti ja näytettiin pääsevän irti Neuvostoliiton nykyisen Venäjän turvallisuuspoliittisesta ja muusta otteesta, jolloin oltiin valmiita syöksymään toisen suurvallan Yhdysvaltain helmaan. Tämä alkoi 80-luvun lopulla melko viattomasti ja se alkoi Oulun työterveyslaitoksella, jossa jonnekin puolustusministeriö ja ulkoministeriö hyväksyi ikään kuin tämmöisen koepallon amerikkalaisten arktisen taisteluvälineiden testausohjelman ja käytännön. Tästä ryhdyttiin kehittämään tätä yhteistyötä Yhdysvaltain kanssa, joka on tänä päivänä erittäin saumatonta ja pitkälle menevää, niin kuin Jarmo Lindbergin esimerkki ja työ ovat meille osoittaneet. Sanoin tuossa aikaisemmin, että kun Hornetit hankittiin ilman varsinaisia aseita, tämä konehankinta, 64 konetta, maksoi silloin 2,3 nykyrahan euroa. Ja asejärjestelmät yli 2 kertaa enemmän. Ja yksi merkittävä 2-3 miljardin asejärjestelmä hankinta oli nimenomaan se, missä Jarmo Lindberg oli tehnyt toisen elämäntyönsä Hornetien ohella, eli 10 vuotta neuvotteli Yhdysvaltain viranomaisten kanssa ja sekä asejärjestelmän tuottajan Lockheed Martinin kanssa siitä, että Suomi saisi ostaa nämä JASM-risteilyohjukset, siis nämä hyökkäysvälineet. Ja tätä kautta tulemme siihen, että meillä on erittäin läheistä yhteistyötä ollut Yhdysvaltain korkeimman virkamiesjohdon, varsinkin sotilaiden kesken, nimenomaan korkeat suomalaiset sotilaat, kenraalit ja everstit ovat sitä tehneet. Lindberg ehkä ahkeremmin kuin kukaan muu, mutta häntä on suojannut ehdottomasti hänen korkea asemansa, sillä vaikka teoreettisestikin ajateltaisiin, että hän puhuisi joskus ohi suunsa, jota ei voida valvoa eikä kontrolloida millään tavalla, niin hän kumminkin välttää sen, mikä saattaisi olla nuoremmalle alemmalle upseerille kohtalokasta, eli joutua epäilyksen alaiseksi siitä tiedosta, mitä hän antaa Suomen puolustusvoimista, jos tarkoitus on myöskin tehdä palveluksia Yhdysvaltain asevoimille. Lindberghän sai viime vuonna, hieman ennen eläkkeelle jäätyään, nimenomaan Yhdysvaltain asevoimien korkeimman kunniamerkin Legion of Meritin, jonka hänelle antoi Yhdysvaltain asevoimien komentaja, silloinen komentaja, kenraali Joe Dunford. Ja tämä merkki annetaan siitä hyvästä, että hän on tehnyt, siis Lindberg on tehnyt erityisen ansiokasta työtä Yhdysvaltain asevoimien hyväksi. Tämä Joe Dunford jäi pikkusen myöhemmin, reilua kuukautta myöhemmin eläkkeelle kuin Lindberg, ja otti tämän vuoden alussa paikan Lockheed Martinin, tämän aseteollisen yhtiön johtokunnassa, ja pian sen jälkeen, niin kuin hiljattain olemme saaneet kuulla, myöskin Jarmo Lindberg palkattiin yhtiönsä kautta konsultoimaan amerikkalaista Lockheed Martinia, joka yrittää ja tarjoaakin meille F-35-hävittäjää. Tämä ei yllätä niitä, jotka ovat asioita läheltä seuranneet, koska
Jo vuonna 2008 ollessaan ilmavoimien komentajana Jarmo Lindberg nimenomaan Siivet-lehden haastattelussa ehdotti ja antoi ymmärtää, että tuleva Hornetin korvaaja, paras niistä, olisi ehdottomasti F-35-hävittäjä. Samalla hän sanoi, että päätös tästä hävittäjän korvaamisesta pitäisi tehdä vuonna 2015. Siis 5 vuotta aikaisemmin kuin mitä me nyt tässä istumme, olisi pitänyt jo päättää tämä asia. Lindberg ei kumminkaan päässyt tähän päämääränsä monestakin syystä, mutta joka tapauksessa hän sai miehitettyä erinäisissä asemissa ja varsinkin Puolustusvoiman komentajana tälle hävittäjähankkeelle uskolliset Amerikan ystävät, jotka nyt ovat avainasemissa nimenomaan tämän HX-hankkeen arvioinnissa ja sen toteutuksessa siihen näiden, kun Puolustusvoimat ja Ilmavoimat antaa oman lausuntonsa koneiden kyvykkyydestä ja paremmuudesta. Tämä kehitys on ollut pitkää ja on aivan varmaa, että koska meillä on muitakin ilmavoimien upseereita, jotka on palkittu erilaisilla Yhdysvaltain ilmavoimien tai Yhdysvaltain asevoimien korkeilla mitaleilla nimenomaan ansioista näille sotilasorganisaatioille ja heille tehdystä työstä, niin heitä on muitakin, jotka ovat lähellä näissä siviiliorganisaatioissa, eli firmoissa, jotka sitten tulevat vaikuttamaan Hornet-korvaajien päätöksentekoon, koska monet näistä firmoista nimenomaan konsultoivat ilmavoimia tässä hankkeessa. Ja nämä taustakuviot ovat erittäin monimutkaisia ja monitahoisia, mutta ennen kaikkea hankinta ei koske pelkästään lentokonetta eikä sen järjestelmiä, vaan se koskee nimenomaan Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan isoa linjaa seuraavaksi 30-40 vuodeksi. Ja tällä hetkellä on jo näkyvissä se, että Yhdysvallat on saanut Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikasta näillä Horneteillaan ja niihin liittyvillä asejärjestelmillä ja muulla yhteistyöllään niin otteen ainakin Suomen ilmavoimista ja ilmavoimien kenraalista, jotka näyttävät ottavan otteen Suomen ulkopoliittisesta johdosta, eli hallituksesta ja eduskunnasta. Mutta tämäkään ei ole ihme, kun olen 90-luvun alusta tarkastellut viime vuosina näitä 25 vuoden salailusta vapautettuja ulkoministeriön, puolustusministeriön ja muiden ministeriöiden ja instituutioiden asiakirjoja, niin hämmästyttää se röyhkeys, jolla virkamiehet ovat ohittaneet kunkin hallituksen ja kunkin ajan eduskunnan päätöksenteon semmoisissa kysymyksissä, jotka valtiosäännön mukaan kuuluisivat nimenomaan ensiksi eduskunnalle, hallitukselle ja viime kädessä eduskunnan lopullisesti päätettäväksi. Yksi tällainen viime vuosien suuri esimerkki on tietenkin kenraali Jarmo Lindbergin ilman minkäännäköisiä valtuuksia kirjoittama niin sanottu isäntämaasopimus syyskuussa 2014, joka tarkoittaa sitä, että sillä lopullisesti sinetöitiin Yhdysvaltain ja NATO-joukkojen ote Suomen hallinnosta, sen hallinnon avusta ja mahdollisista tukikohtapaikoista ja semmoisesta yhteistyöstä, joka käsittää kaikkinaisen yhteistyön sillä tarkoituksella, että Yhdysvallat tulee tukemaan tai aloittaa hyökkäyksensä Venäjää vastaan Suomesta. Muuta käytännön tarkoitustahan tällä ei ole, koska tuskin Ruotsi on hyökkäämässä, en usko Norjaankaan, enkä Tanskaan, enkä Viroon, mutta Yhdysvaltain 25 vuotta noin kestänyt rynnistys tänne alueelle on ollut silmiinpistävä ja erittäin pontava. Siinä on käytetty suomalaisiin virkamiehiin, eli lähinnä upseereihin nähden, sekä suostuttelua, kiitosta, mutta myöskin painostusta. Amerikkalaiset itse totesivat, että toisen maailmansodan jälkeen, kun he halusivat vaikutusvaltaa Euroopassa, helpoin tapa oli käännyttää ensin armeija, jonka jälkeen muu yhteiskunta tuli perässä. Ja näin on käynyt Suomessa valtaosin. Meillä on ikävä kyllä
tällaisen järjestelmän vastustajia myöskin puolustusvoiman sisällä, mutta heillä ei ole ääntä, koska he eivät uskalla virkauransa tuhoamisen takia itse asiassa kertoa näistä asioista suoraan. Sen takia te ette kuule, ettekä näe aktiiviupseereiden millään tavalla ottavan muuta kuin mahdollisesti myönteisesti kantaa johonkin Hornet-hävittäjien korvaajakysymykseen. Hiljattain viime viikolla merivoimien henkilöstöpäällikkö komodori Pekka Varjonen toi tämän järjestelmän, niin sanotun kummisetän järjestelmän esille, jossa korkeat upseerit pyrkivät suojelemaan niitä alaisia, jotka haluavat, jotka ovat niin sanottuja jeesmiehiä, koska ylennyksen peruste on yleensä se, että ei pätevin, vaan sopivin Arjosen mukaan. Ja myöskin se, että tällä tavalla nämä väärinkäytökset pyritään peittelemään ja pitämään omassa piirissä, jolloin tutkinta, jos se joskus alkaa, niin on tietyllä tavalla suojattua tutkintaa, eli tutkintaan vaikuttavat asiakirjat leimataan salaiseksi, vaikka ne eivät sitä ennen sitä olleet, eivätkä käytännössä olisivat muutenkaan. Ja tämä salaisuusmentaliteetti koko tässä hankkeessa ja tällä hetkellä kaikessa kanssakäymisessä, varsinkin Yhdysvaltain ja joidenkin muiden NATO-maiden johdon kesken ja upseeriston kesken, on kertakaikkiaan hälyttävää. En voisi kuvitella, että tänä päivänä Suomen kansa olankohautuksella seuraisi, jos puolustusvoimaan komentaja saisi Venäjän armeijan korkeimman kunniamerkin hyvästä työstään Venäjän armeijan hyväksi. Kiitos Pentti Sainio. Tänne on nyt tullut keskusteluosioon jo muutamia kysymyksiä teille osoitettuna. Niin jatketaan keskustelua näistä aiheista, muun muassa mielenkiintoista tietoa tästä kummisetä ja jeesmies problematiikasta, mutta jatketaan Zoomin puolella, että päästään sinne ja saadaan yleisökysymykset mukaan. Otetaan tässä vaiheessa meidän tämän lähetyksen viimeinen alustajamme, Ydinlehden päätoimittaja Arja Alho. Hän puhuu meille vähän siitä, mitä rauha ja turvallisuus olisi tai on ilman varustelua. Ole hyvä, Arja Alho. Kiitoksia. Eero Lehto tässä mainitsi puheenvuorossansa, että tästä koko valmistelusta hävittäjähankintojen osalta on puuttunut tämmöinen laajempi ulko- ja turvallisuuspoliittinen analyysi. Sellaista kuitenkin valmistellaan juuri ennen covid-viruksen tulemista Suomeen helmikuussa. Maan ylin johto keskusteli ulko- ja turvallisuuspoliittisen selonteon valmistelusta, mutta on ihan selvää, että nämä kunnianhimoiset aikataulut ovat varmastikin menneet näiden koronakuukausien vuoksi uusiksi, ja sen vuoksi ulko- ja turvallisuuspolitiikan selonteko tulee siirtymään. Siinähän on sisällöllisesti tarkoitus arvioida Suomen ulko- ja turvallisuuspoliittista toimintaympäristöä sekä esittää tarvittavan politiikan painopisteet ja tavoitteet. Samoin tarkoituksena on, että turvallisuuden toimintaympäristön analyysi ohjaa myös tulevaa puolustusselonteon valmistelua. Nyt jos koskaan näitä selontekoja tulee valmistella laajan turvallisuuden näkökulmasta. Nimittäin perinteisessä turvallisuuskäsitteessä tarkastellaan valtion ulkoista ja sisäistä turvallisuutta, kun taas laaja turvallisuuskäsite pitää sisällään edellisten lisäksi myös yhteiskunnallisen, taloudellisen sekä ympäristön että kansalaisten turvallisuutta ja hyvinvointia koskevan ulottuvuuden. Tämä on erittäin tärkeä lähtökohta koko rauhan liikkeelle. Vuoden 2017 puolustuspoliittisessa selonteossa todettiin, että Suomen sotilaallinen toimintaympäristö on muuttunut, ja nyt tulee sitaatti. Sotilaallinen toiminta ja sotilaalliset jännitteet Itämeren alueella ovat lisääntyneet. Sotilaallisten kriisien ennakkovaroitusaika on lyhentynyt ja kynnysvoiman käyttöön on alentunut. Puolustukselle asetetut vaatimukset ovat kasvaneet, sotilaallisen voiman käyttöön Suomea vastaan tai sillä uhkaamiseen on varauduttava. Tämä sitaatti on myöskin sen johtopäätöksen pohjana, että puolustuskyvyn ylläpitämiseksi Hornet-kalustoa 2020-luvun jälkipuoliskolla on tarkoitus korvata täysimääräisesti suorituskyvyllä turvallisuusympäristön asettamien vaatimusten mukaisesti. Samoin tämä kyseinen sitaatti
on ollut myöskin perustelu sille, että meripuolustuksen laivue 2020 hankinnat olivat mukana tässä selonteossa. Niistä Pohjanmaa-luokan monitoimikorvettien hankintapäätös tehtiin valtioneuvostossa viime syyskuussa. Rauhanliikkeen näkökulmasta tämä turvallisuusuhka-arvio on selvästi liioiteltu. Samoin meidän mielestämme myöskin tämä laivue-päätös oli jossain määrin hätiköity, koska sitä perusteltiin ennen kaikkea työllisyysvaikutuksilla. Mutta että varmasti myöskin valistunut arvaus voi olla sellainen, että sillä tavalla tiivistettiin näitä puolustusvoimien rivejä tämän varsinaisen jättihankinnan valmistelun suhteen. No hyvä. Meillä on nyt HX-hankinnoista pyydetty nämä 5 tarjousta. Tarjousten käsittelyyn ja päätöksentekoon on rauhanliikkeen mielestä voitava vaikuttaa nyt erityisesti tässä muuttuneessa tilanteessa, ja siksi tarvitaan uudelleen arviota ja ennen muuta keskustelua vaihtoehdoista. Näistä vaihtoehdoista puhui jo aiemmassa puheenvuorossaan Heikki Hiilamo, ja niihin viittasi myöskin Eero Lehto. Täällä on myöskin mainittu tämä kenraalimajuri Lauri Purasen hävittäjähankintaa valmistelleen esiselvitystyöryhmän näkemykset, siis 5 vuotta sitten, vuonna 2015. Siinähän lähdettiin ajatuksesta, että tässä ei korvata vain ilmasodankäynnin välinettä, vaan lähdetään myöskin siitä, että toimintakykyä näillä uusilla ja ilmeisesti myöskin jo Horneteilla on ollut rajojemme ulkopuolella. No, suomeksi sanottunahan tämä tarkoittaa sitä, että hävittäjiä voidaan käyttää hyökkäystarkoitukseen. Rauhanliikkeen näkökulmasta on aika tärkeää, että myöskin Suomessa voidaan käydä yhteiskunnallista keskustelua tästä puolustuksellisen ja sitten hyökkäyksellisen doktriinimuutoksen välisestä suhteesta. Ja senpä vuoksi tämäkin puoli on syytä ihan avoimesti nostaa esille. Tietenkin tässä on myöskin, niin kuin aiemmissa puheenvuoroissa on viitattu, aika paljon kytköksiä NATO-yhteensopivuuteen, vaikka virallisesti totta kai kaikki HX-tarjoajat, siis hävittäjähankintatarjoajat, sanotaan olevan samalla viivalla. Mutta että ehkäpä kenraalit itse, ne jotka ovat vielä virassa ja ne jotka ovat erityisesti eläköityneet, ovat tehneet omalla harkitsemattomuudellaan palveluksen paitsi kansalaiskeskustelun myöskin NATO-kytköksen avoimeksi tekemiselle julkisessa keskustelussa. Me elämme kuitenkin keskinäisten riippuvuuksien maailmassa, ja globaalit turvallisuusuhat ovat kaikkea muuta kuin sotilaallisia. Maailman talousfoorumin tuoreet turvallisuusuhka- ja riskiarviot nostivat esille erityisesti ilmastonmuutoksen ja sen aiheuttamat moninaiset uhkatekijät. Arvioissa puhuttiin ilmastonmuutoksen aiheuttamasta sään ääriilmiöistä, luonnonkatastrofeista, luonnon monimuotoisuuden kuihtumisesta, vesipulasta, ihmisten aiheuttamista ympäristökatastrofeista sekä näistä syistä johtuvien pakon sanelemien muuttoliikkeiden merkityksistä. Erityisesti korostettiin myös tietoturvaa, kriittistä tiedonvälitystä ja kybervaikuttamista ja niihin liittyviä uhkia, samoin kuin pandemioita ja maailmantalouden vaihteluita. Mutta merkittävin riski niin talousfoorumin kuin myös rauhanliikkeen mielestä ovat joukkotuhoaseet. Niitä ovat kemialliset, biologiset ja ydinaseet. Tiedättekö, että maailmassa on 15 000 ydinkärkeä, niistä suurin osa on kahdella maalla, Yhdysvalloilla ja Venäjällä. Kummankin maan ydinkärjistä noin 1800 on välittömästi käyttövalmiudessa. YK:n ydinasekieltosopimus vuodelta 2017 on merkittävä sopimuspohjainen läpimurto keskinäisten riippuvuuksien maailman suurimman turvallisuusuhkan vähentämisestä. Mutta Suomi ei ole allekirjoittanut sopimusta, jota rauhanliike pitää erittäin tärkeänä, siis ydinasekieltosopimusta. Maailman talousfoorumi ei ollut myöskään näissä huolissaan yksin, mitä tulee globaaleihin turvallisuusuhkiin. Suomalaisetkin haluavat ilmastokriisin ratkaisuja politiikan ytimeen. 3/4 katsoo, että ilmastonmuutoksen hillitsemisellä on sekä turvallisuuteen että talouteen liittyviä vaikutuksia. Asevarustelu ei ole vastaus yhteenkään näistä maailman turvallisuusuhkista.
Silti varusteluun, asevarusteluun käytetään Tukholman kansainvälisen rauhantutkimusinstituutin keräämien tietojen mukaan 2,14% maailman taloudesta. Jos haluttaisiin hillitä ilmastonmuutosta ihan vakavasti, tarvittaisiin ainakin tätä samansuuruista panostusta. Myönteistä tietenkin rauhanliikkeen näkökulmasta on se, että maailman sotilasmenot ovat laskeneet kylmän sodan vuosista, mutta ne ovat edelleen huikeat 1917 miljardia dollaria. Tämä luku on viime vuodelta. Yhdysvallat käyttää yksin 38% maailman sotilaallisista menoista. Myös Kiina, Intia, Venäjä ja Saudi-Arabia ovat sotilasmenojen kärkimaita. Jos katsotaan Pohjoismaita, Suomessa käytetään 1,5% BKT:stä puolustusmenoihin. Norja käyttää meitä enemmän, kaikki muut vähemmän. Tässä viimeisessä raportissaan SIPRI siis arvioi, että nämä luvut, jotka nyt ovat esillä puolustusmenojen suhteen ja asevarustelun suhteen, saattavat jäädä pitkästä aikaa viimeisiksi korkeiksi luvuiksi ihan koronan vuoksi. Hyvä niin. Varustelun ohella myös käydään asekauppaa. Puolet asekaupasta on laitonta, toisin sanoen valvomatonta, ja siksi sen arvosta on hirveän vaikea tehdä lopullisia arvioita, mutta se tiedetään, että Yhdysvallat ja Venäjä ovat ihan omaa luokkaansa. Amerikkalaisyhtiöiden osuus asekaupasta on noin kolmannes, venäläisten osuus puolestaan neljännes. Myöskin kiinalaisyhtiöillä on erittäin iso merkitys. Suomessa myös puolustusministeriö on myöntänyt suomalaisyrityksille asevientilupia erityisesti Lähi-idän maihin. Olemme SIPRIn tuoreen tilaston mukaan asekaupassa maailman listalla 25. sijalla. Näiden myönnettyjen vientilupien taloudellinen arvo ei tietenkään ole mitään verrattuna suurvaltoihin. Mutta merkittävää kuitenkin on, että vastikään maaliskuussa, kun aikaisemmin oli tehty päätös, että Saudi-Arabiaan ei esimerkiksi aseita viedä, niin heltisi valtioneuvoston puoltolupa Arabiemiraatteihin pitkällä toimituksella tai pitkällä sopimusajalla vientilupa aina vuoteen 2039. asti. No, tämähän on rauhanliikkeen näkökulmasta ihan mahdottoman epämiellyttävää ja sitä paitsi myöskin valtioneuvoston oman hyväksymän hallitusohjelman vastaista. Aseet ovat tarkoitettu käytettäväksi, niitä ei pidetä missään kaapissa ja niinpä viime vuonna aseellisissa konflikteissa kuoli 77 000 ja rapiat päälle ihmisiä. Sotien ja konfliktien uhreja on Brownin yliopiston selvityksen mukaan niin sanotussa terrorismin vastaisessa sodassa kuollut vajaa 800 000 Afganistanissa, Pakistanissa, Jemenissä, Syyriassa ja Irakissa. Nämä ovat niitä lukuja, joissa siis Yhdysvallat on ollut osapuoli ja siviilejä. Kaikesta tästä on melkein puolet. Norjassa toimiva rauhan tutkimuksen instituutin mukaan meillä käydään parhaillaan 4 maassa sotaa, Jemenissä, Syyriassa, Somaliassa ja Afganistanissa. Poliittinen islam on syynä useimmissa konflikteissa ja sitten tietysti se paljon puhuttu kansallismielisyys, kuten esimerkiksi Turkissa, Myanmarissa tai Ukrainassa. Sotien ja konfliktien määrää on kuitenkin voitu vähentää. Ja sehän tietysti antaa uskoa sille, että kriisin hallinnalla, ennaltaehkäisyllä ja rauhantyöllä on merkitystä. Rauha on todellakin enemmän kuin sodan puuttumista. Se on dynaaminen prosessi ja sen ensimmäinen liittolainen on oikeudenmukaisuus. Pasifisteissa on niin absoluuttisia kuin pragmaattisiakin rauhanrakentajia. Pragmaattinen lähestymistapa lienee vallitseva. Se rakentaa siltaa elävän elämäntuomien realiteettien välille kuitenkin niin, että äärimmäiseen väkivaltaan turvaudutaan vain erittäin pakottavista syistä. Kun ristiriidat ja konfliktit kuuluvat ihmisten elämään, rauhantyön tehtävä on edistää yhteisöjen, mutta myös yksittäisten ihmisten kykyä ratkaista ne ilman väkivaltaa. Myös kielenkäytöllä on merkitystä arkisissa ristiriidoissa ja niiden sovittelussa. Aseriisunta on keskeinen rauhanliikkeen tavoite. Sillä kun varustelutaso on korkea ja asevoimat suuret, avautuu tietenkin houkutus käyttää enemmän sotilaallista voimaa kuin diplomatiaa tai valtiotaitoa konfliktien ennaltaehkäisyssä ja niiden ratkaisemisessa.
Ja sitten päästään itse kysymykseen, pitääkö Suomen siis hankkia hävittäjiä tilanteessa, jossa julkinen talous velkaantuu pahimpien arvioiden mukaan miljardin koronaviikossa, tai edes ylipäätään. Etenkin kun varustelu ei ollut vastaus yhteenkään globaaliin tosiasialliseen uhkaan eikä edes oman kansallisuuden turvallisuuden kannalta kovin relevantti. Jos ajatellaan vaikkapa Venäjää uhkana, niin kuin varmaan monet ajattelevat, tosiasia on se, että Venäjän huolet eivät ole suinkaan Suomen ja Venäjän rajalla, vaan Venäjän eteläpuolella. Rauhanliike haluaa siis keskustelua vaihtoehdoista, joilla voimme ylläpitää Suomen puolustusta, välttää osallistumista varustelukierteeseen, olla lisäämättä asevarusteluun käytettäviä rahoja ja panostaa sen sijaan laajaan turvallisuusajattelun mukaisesti lisää sosiaalisiin, ekologisiin ja solidaarisiin hankkeisiin. Ja miksi vielä näin lopuksi? Kaikkia valtion menolisäyksiä on meidän mielestämme arvioitava samanarvoisesti ja huolellisesti punniten. Ne ei ole olemassa mitään puolustusmenojen omaa kassaa, eikä niitä siksi pidä arvioida eri tavoin kuin muita yhteisiä menoja. Tästä syystä on arvioitava hävittäjähankintoja niiden laajuutta juuri yhteiskunnan kokonaistarpeista ja laajan turvallisuusajattelun pohjalta. Hornettien käyttöiän pidentäminen tuo aikaa tälle kaikelle selvittämiselle ja myös yhteiskunnalliselle keskustelulle ja ennen kaikkea sille, mihin tuleva hankintapäätös johtaa ja millaiseen puolustusyhteistyöhön se tulee tukeutumaan. Hankinta tullaan tietenkin rahoittamaan velalla, niin kuin kaikki muutkin kustannukset, joita korona aiheuttaa. No siihen voidaan tietysti suhtautua eri tavalla. Jotkut ovat sitä mieltä, että se on erityisen pahaa tulevien sukupolvien kannalta. Toiset taas katsovat, että se on kansantalouden toimintaperiaatteisiinkin kuuluvaa. Mutta ehkäpä nyt kuitenkin kannattaa muistaa myöskin Suomen aikaisemmista linjauksista se, että kun Kreikasta puhuttiin ylivelkaantuneena maana ja sen haluttiin täyttävän raha- ja talousliiton julkista velkaa koskevat kriteerit, heidän puolustusmenonsa olivat silloin merkittävät. Pitää siis myös ymmärtää, että jos meitä arvioidaan tämän samojen kriteerien pohjalta, niin totta kai myöskin samat säännöt pitävät meihin ja totta kai silloin myöskin puolustushankintojen vaikuttavat meidän velka-asteeseen. Kuten täällä on sanottu jo aikaisemmin, hävittäjähankinta on kaavailussa laajuudessaan iso investointi, mutta erityisesti käyttökustannuksiltaan puolustusmenoja merkittävästi rasittava. Todennäköisesti se tulee nostamaan PKT-osuutta, siis puolustusmenojen PKT-osuutta, ja ehkäpä juuri sille Yhdysvaltojen presidentti Donald Trumpin Naton jäsenmailta vaatimalle 2% PKT-osuuden tasolle. Olemmeko me siis valmiita priorisoimaan sotilaallista varustautumista vastauksena globaaleihin turvallisuusuhkiin, kun ilmastonmuutoksen, pandemioiden ja kyberturvallisuuden uhat ovat ilmeisimmät ja niihin on voitava tarttua nopeasti? Rauhanliikkeen vastaus on tähän kysymykseen selvä. Aseiden varaan ei voi rakentaa turvallisuutta diplomatialla, kriisinhallinnalla, monenkeskisillä sopimuspohjaisilla ratkaisuilla sekä rauhantyöllä sovitellaan parhaiten sotia ja konflikteja ja lisätään myöskin alueellista turvallisuutta. Nyt ei ole aika hävittäjähankinnoille. Kiitos. Kiitos Arja Alho laajan turvallisuuden näkökulmasta keskusteluun. Mainitsit tässä puheenvuorossa, että koronan myötä arvellaan, että sotilasmenot lähtisivät laskuun, mikä on tietysti rauhanliikkeen näkökulmasta toivottavaa ja tämän maailman siis tulevaisuuden. Globaalissa mittakaavassa. Mm. Joo, aivan. Ja koronan myötä on myös puhuttu tällaisesta muutoksen ajasta ja nyt esimerkiksi on käynnistetty kansalaisaloite näitä kyseisiä hävittäjähankintoja vastaan tai niiden uudelleen arvioimiseksi. Eli ollaan saatu tällaista liikettä aikaan ihmisissä, niin miten sä näet, että onko meillä, kun puhutaan muutoksen ajasta, niin mahdollisuutta tällaiseen muutokseen, että turvallisuutta lähdettäisiin vaikka ajattelemaan laajan turvallisuuden kautta asevarustelun sijaan? Minkälaisina sä näet meidän mahdollisuudet ja nimenomaan tämän, nyt ehkä kun katsotaan eri tavalla yhteiskunnan prioriteetteja tässä meidän poikkeustilanteessa?
Kyllä minun mielestäni on hyvin tärkeää se, että tätä kokonaisarviokeskustelua käydään, että mihin yhteiskunnan ja veronmaksajien yhteisiä resursseja käytetään. Nyt niitä on käytetty nimenomaan elämän vaalimiseen. Sehän on ollut tässä koronakriisin hallinnassa se pääargumentti. Ja se tulee johtamaan siihen, että kun on tullut eristäytymispäätöksiä ja muita tämän tapaisia, niin taloudessa aiheutuu sille kovaa rasitusta. Ei puolustusmenot voi olla tästä niin kuin irrallinen, ja sen takia minun mielestäni se, mitä vähintään nyt voidaan tehdä, on juuri tämä, että hävittäjähankintojen yhteys juuri tähän ulko- ja turvallisuuspoliittiseen kehikkoon ja juuri tämän laajan turvallisuuden näkökulmasta nostetaan esille. Ja pitäisin myöskin tärkeänä jo Eero Lehdon täällä nostamaa näkemystä siitä, että kun on katsottu juuri tätä merkittäviä sosiaali- tai sotilasbudjettien osuutta, niin niiden vaikutus tähän kokonaistaloudelliseen kehitykseen ei ole ollut suinkaan myönteinen. Ilman muuta me tarvitsemme tämän uskottavan puolustuksen niin kauan kuin Suomi on sotilaallisesti liittoutumaton, mutta turvallisuus tulee jostakin muualta kuin aseista. Näin se vaan on, ja tähän uskon suomalaiset ovat nyt valmiita. Kiitos Arja Alho. Hyvä yleisö, tämän tilaisuuden ensimmäinen osio alkaa olemaan lopuillaan. Tämä meidän YouTube-lähetyksemme päättyy, mutta keskustelua jatketaan aina kello 18 saakka Zoom-sovelluksen puolella. Sinne löytyy linkki tämän videolähetyksen alta kuvauksesta, ja sinne olette te yleisössä tervetulleita esittämään kysymyksiä meidän alustajillemme ja keskustelemaan heidän kanssa suoralla välityksellä. Jatkamme tästä välittömästi. Haluan tässä vaiheessa jo kiittää alustajiamme hyvistä puheenvuoroista ja teitä yleisöjä kysymyksistä, joita tähän YouTube-keskusteluosioon on tullut. Niitä käsitellään nyt sitten Zoomin puolella enemmän. Kiitos.